VVO julkaisi tänään uuden asuntojen vuokraamismuodon. Uudistus on suunniteltu vastaamaan asiakkaiden toiveita ja muuttamaan kokonaisuudessaan asiakkaiden roolia. Iso muutos on tietysti se, että päätösvalta siirtyy täysin asiakkaalle. Tähän asti ensin ihminen jättää hakemuksen, sitten se jää odottaa, ottaako kukaan yhteyttä ja jos ottaa, niin mikä on päätös. VVO julkaisi siis uuden nettisivun, joka tekee asuntojen vuokraamisesta entistä helpompaa. Asunnon voi vuokrata netistä ja muutto voi tapahtua jo seuraavana arkipäivänä. Internet mahdollistaa sen, että asiakkaalla on oikeasti nyt ensimmäistä kertaa päätösvalta ja meidän tehtävä on palvella. Me uskotaan, että sinä olet oman asumisen asiantuntija, tiedät minkälaisen kodin haluat. Ja me uskotaan siihen, että sä teet hyvän päätöksen ja tarjotaan se mahdollisuus, että aidosti 24/7 sulla on valta tehdä aito päätös. Lumo-brändi sopii kaikille. Nämä on vapaa-rahoitteisia vuokra-asuntoja. Meille hakee paljon nuoria, hakee lapsiperheitä. Tyypillinen vuokra-asunnon hakija on 1 tai 2 hengen kotitalous.